tehtävän asetuksia Moodle 2. Yläpuolella on mitä pitää tehdä ja tehtävän nimi aivan normaalisti. Sen jälkeen milloin tehtävä aukeaa ja milloin se on viimeistään palautettava. Nämä on otettu käyttöön. Palautettava viimeistään tarkoittaa sitä, että tämän jälkeen opiskelija voi vielä palauttaa tehtävän, mutta hän näkee kuinka kauan tehtävä on myöhässä. Jos otetaan ehdoton takaraja palautukselle käyttöön, niin se sulkee kokonaan palautuslinkin. Näytä tehtäväkuvaus aina, jos siinä on kyllä, se tarkoittaa, että opiskelija näkee tehtävän, mitä pitää tehdä jo ennen palautusaikaa. Jos halutaan määrittää, että hän ei näe tehtävää etukäteen, niin vaihdetaan ei. Lähetä arvioitavaksi toimintoa ei tarvitse käyttää, ellei erikseen ole jokin tehtävä, jota esimerkiksi monta kertaa voi muokata, jolloin opiskelija sitten käyttää lähetä arvioitavaksi painiketta kertoakseen, että tämä on viimeinen eli valmis versio. Palautuksesta ilmoittaminen opettajalle tulisi sähköpostiin, joissakin tilanteissa tarpeen, joissakin ei. Se on mietittävä henkilökohtaisesti, tilannekohtaisesti. Uusi Moodle antaa myös mahdollisuuden ryhmätöiden palauttamiseen. Se edellyttää sitä, että kurssilla on erilliset alaryhmät käytössä. Palautuksen asetuksessa on myös, onko tämä tehtävä verkkotekstitehtävä vai tiedostojen palautustehtävä. Tiedostojen palautuksessa oletuksena on 1, mutta voit määrittää sinne luonnollisesti useammankin tiedoston. Kurssin lähetysraja on laitettu maksimiin 5, mutta sitä voidaan myös pienentää. Palautuksen lisätiedostot olisivat niitä tiedostoja, joilla opiskelija antaa ikään kuin käyttöohjeita tehtävän palautukselleen. Onko se vaikka ensimmäinen versio vai jotakin muuta. Palauteasetukset taas tarkoittaa sitä, voitko sinä opettajana lähettää esimerkiksi tiedoston opiskelijalle palautteeksi. Arviointiasteikosta on erikseen oma nauhansa, ole hyvä ja katso myös se. Tällä kurssilla ei käytä alaryhmiä, joten nyt voidaan tallentaa. Asetukset ovat valmiina.